Viikko sitten tässä samassa rakennuksessa suuressa saattoitotapahtumassa arkeatri Risto Pelkonen puheessaan toi esille arvostuksensa Pohjois- ja Etelä-Karjalan saattohoidon kehittämishankkeita kohtaan. Kaikki muut kuulivat tämän, paitsi Juho Hänninen sanoi, että ei hän kuulu, <lopuhtia> mutta me on ihan varma, että hän sen arvostuksensa toi esille. Ja me nyt edustetaan sitten tätä eteläistä hanketta, eli kasteohjelman kotona kokonainen elämähankkeen saattaen osakokonaisuutta. Ja toveri on siis Raija Hiltunen Hahtola, puhui jo aamupäivällä ja on Eksotessa toimintayksikön esimies. Ja itse olen geriatri Sari Tukia ja minulla on siis palleutisen lääketieteen erityispätevyys ja vastaan Kouvolan kotisaattohoidosta. Alueellammehan on kehitetty saattohoitoa jo 80-luvulta, niin kuin varmaan teillä kaikilla on ollut lukuisia projekteja ja projektit on kaikki keskittynyt hoitajien osaamisen edistämiseen. Ja se on todella palkitsevaa ja kivaa työtä, koska hoitajat on tosi motivoituneita ja fiksuja, hyvin koulutettuja valmiiksi ja haluavat toimia potilaan parhaaksi. Ja näin on menty siis vuosikymmenestä toiseen kehittämistyössä ja Tällainen perinteinen kehittäminen kuitenkaan ei ole pystynyt saattohoitopotilaan polulta poistamaan näitä pahimpia kivikoita. Edelleen on vanhuksia kuskattu yön pimeinä tunteina päivystykseen kovilla alustoilla ja vielä kovemmilla kustannuksilla viimeistä tuomiota saamaan. Se on meillä ollut ihan tavallista, niin kuin varmaan kaikilla muillakin. Edelleen hoitolinjaukset ja hoitosuunnitelmat jäivät paljolti tekemättä tai viime tinkaan, ja kuratiivista hoitoa on yritetty sananmukaisesti viimeiseen hengenvetoon asti, ja kotisaattohoito on ollut mahdollisuus vain harvoille. Etenehän on meiltä kaikilta kunnilta kerännyt sellaista tietoa, että edustaako kunta A, B vai C tason palveluita niin kuin korkeammalla tasolla saavia, ja esimerkiksi koula pinnisti viimeisemmässä kyselyssä ihan kirkkaasti A-tasolle, joka on tämä perustaso että tuota, semmoinen arvio saatiin meidän toiminnasta, että kyllä meillä oli kehittämisen tarvetta. eksote oli paljon selkeästi parempi, että heillä oli C-tason hoitoja silloin tarjolla. Ja jotta tästä oli sitten mahdollisuus päästä eteenpäin, niin pitikin keskittyä palvelurakenteisiin, eikä pelkästään osaamisen lisäämiseen. Se on aivan toinen strategia. Ja kuten kollega Hänninen on viisaasti sanonut, niin kolme tärkeintä asiaa on rakenne, rakenne ja rakenne. Ja siihen keskityttiin. Ja se kuitenkin on tuottanut ihan merkittävää tulosta. Eli kuitenkin saattohoitopotilaat meillä jossakin hoidetaan. Ja perinteisellä tällaisella ei-järjestäytyneellä hoidolla Potilas ei itse hyödy, hänen läheiset ei hyödy, elämänlaatu näillä kaikilla on huono, hoito on kallista ja omaisetkin herkästi kokevat, että hoito on mennyt jollakin lailla pieleen. Että kun näitä rakenteita uudistetaan osaamisen lisäämisen rinnalla, niin saadaan hyvä lopputulos ja kaikki ovat niin kuin Juha aamulla sanoi, että kaikki voittavat. Ja tässä esityksessä nyt sitten kuulette, miten Eksotessa ja Kouvolassa on näihin toiminnan rakenteiden kehittämiseen keskitytty. Nyt nämä kaikki asiat, mitä tässä esitetään, on jo esitetty itse asiassa moneen kertaan tämän päivän aikana, eikä sen takia ihan niin yksityiskohtaisesti käydä läpi, mutta että jos se 15 sekuntiin tiivistettäisiin, niin kun nyt olette edelliset puheenvuorot kuullut näin kuin teette, niin varmasti toimii. Että se on testattu käytännössä. Että se oli se 15 sekuntiin, mutta nyt sitten me jatketaan iltaan asti kuitenkin, mitä me ollaan oikeasti tehty, niin olette varmaan todella kiinnostuneita. Eli. Saattohoito on ollut perinteisesti siis laitospainotteista, niin kuin ollaan kuultu, ja suuri osa ihmistä haluaisi kuolla kotona, ja vain viidesosa siinä onnistuu tämän toiveensa toteuttamaan. Ja mitä me havaittiin hankkeen aikana, niin se, että kotisaattohoito oli harvinaista ennen näitä toimia, niin johtuu meistä ammattilaisista, ei niistä omaisista eikä potilaista useimmitenkaan, vaan että ammattilaiset ei luottanut siihen mahdollisuuteen, että koti saattohoito on mahdollista. Että hyvin harvoin se, se sitten tarjottiin ja, ja, kun jos joku vaikka sairaalasta halusi kotiin, niin hänet kyllä ihan, ihan tämä ajatus teilattiin, että ei ole mitenkään mahdollista, että eihän se nyt mitenkään voi onnistua. Ja nyt kuitenkin ollaan päästy edistymään hyvinkin tässä asiassa ja, ja, ja nyt muutamia kulmakiviä mainitaan, että miten onnistuu joka tapauksessa. Eli ensinnäkin tietysti tuo, että luottamus pitää rakentaa ja se pitää säilyttää, että kuten sitten myöskin puheenvuorossa puhuttiin, että kun luottamus rakennetaan, mitä oikeasti voi luvata ja sitten kun se on luvattu, niin se myös pidetään nyt on olemassa kaikenlaisia tällaisia sanahelinä sanoja, joita voidaan kirjata meidän papereihin, että oikea-aikainen hoidon linjaus ja saattohoitosuunnitelma. Tähän voidaan tarkistaa, että onko ne oikeasti tehtyä, mikä laatu näissä on. Mutta se pitää oikeasti olla, ettei hän saattohoitoa esimerkiksi kotona voi olla ilman saattohoitosuunnitelmaa. Ja kodilla tarkoitetaan tässä myös hoiva-asumisen yksiköitä. Et mä kuullut eräästä nimeltä mainitsemasta kunnasta niin erikoisin saattohoitosuunnitelma oli, että kaksi lausetta, saattohoitopäätös, piste, kanesteen kuuri jatkuu. Et jotenkin ei nyt ollut sellainen, kun olisin itse laatinut, vaikka en mikään nero olekaan. Niin. Mm. Näin on voidaan laatia kaikenlaisia suunnitelmia. Sen kannattaisi olla mahdollisimman tarpeen mukainen myös. Ja näin, näin suosittelen tässä, tässä vaiheessa hankeelämä. Ja sitten tosiaan, että kun luvataan se turvallinen hoitosuhde ja riittävä tuki 24 kautta 7 sinne kotiin, niin se järjestetään tavalla tai toisella ihan oikeasti, että kertaakaan sitä perhettä ei jätetä pulaan. Siitä se luottamus, se on helppo helppo menettää sitten ihan, ihan tällaisilla yksittäisillä teolla, että, että nämä pitää olla järjestettynä, eli, eli sitten se, että miten se 24 kautta 7 järjestetään, niin se, se on se yöaika, varsinkin tämmöinen kriittinen aika. Ja hyvä oirehoito pitää tietysti varmistaa myös akuutitilanteiden varalle ja optimoida elämänlaatua kaikin keinoin, ja seuraavaksi näihin paneudutaan tarkemmin. No sitten ihan näistä kotisaattohoidon perusteista vielä, niin omaisen läheisen mukanaolo on edellytys sille hyvälle kotisaattohoidon onnistumiselle. Tässä aikaisemmin oli, oli joku yleisöstä kysyi tästä, että miten se järjestyy, jos omaista ei siellä ole tai on, on yksin siellä kotona. En tiedä, vähän se tuntuu pahalta, pahalta itsestä sellainen saattohoito kotona, mutta Mä en oikein tiedä viisasten kiveä siihen. Kerro vaan. Joo, eli tuota, tätä aikaisemmin pidettiin esteenä kotisaattohoidolla, että jos on yksin asuva. Ja kun sitä kerran nyt kysyttiin, niin mm. nythän se kuitenkin on oikeasti niin, että kyllähän ihminen, jos on täys, täysissä järjessään, se haluaa kuolla esimerkiksi yksin kotona, niin se on ihan sallittu. Tehän siinä ole, ole sen kummempaa kuin meidän tehtävä varmistaa se, että siellä on oirehoito niin kuin ja, ja kaikki avut ja turvat ja turvarannekkeet ja muut, että hän saa sitä apua tarvitessansa. Että on sellaisia harvinaisia tapauksia, että joku näin haluaa ja minusta on epäeettistä kärrätä täysvaltaista muut niin avutonta ihmistä laitokseen vastuun tahtoaan. Kyllä meidän pitää yhä enemmän ja enemmän on koko ajan opittu, että yhä enemmän, että mitä hän itse haluaa, niin se järjestetään, jos se vaan jotenkin on mahdollista. Ja se on ihan hyvä ja toimiva linja ja yleensä kaikki on tyytyväisiä sitten. Kyllä. No perhekeskeisyyden halusin nostaa tähän esille. Omaisten tukeminen ja ohjaaminen on olennainen osa hyvää saattohoidon aikana ja jälkeen. Ja se mitä ollaan tässä Kouvola- ja Exote-alueella todettu, niin totta kai me itse tässä hankkeessa myös ajatellaan niitä nuorempien ihmisten saattohoitoa, ei pelkästään iäkkäiden. Ja todella nämä lapset ja nuoret siinä, siinä tavallaan siinä prosessissa, niin heidän, heidän tukeminen ja tavallaan se osaaminen, mitä me, me tarvitaan siihen, niin on, on, tosi tärkeää. Ja siinä meillä on molemmilla alueilla toki paljon vielä tehtävissä, mutta tavallaan haluan nostaa tämän perhekeskeisyyden tähän, tähän ihan olennaiseksi osaksi sitten tätä hyvää saattohoitotyötä. No, taloudellinen tuki, miten siellä kotona sitten pystyy olemaan, onko siellä omainen mukana siinä omaishoidon tuki, mitä ne palvelut siellä voi sitten olla, että se mahdollistuu, että siellä, siellä voi olla. Apuvälineet, hoitotarvikkeet, kaikkeen mitä sitä arkea voi siellä helpottaa, on järjestettävissä. Uskoisin tälle, että hyvällä tahdolla ja sillä, että meillä varmasti ammatti on, on, on tuota, keinoja ja kun tavallaan sellaista luovuutta pystytään käyttämään siinä ihan, ihan kaikessa, mitä sinne kotiin voi järjestää, että se elämä siellä sujuu. Moniammatillinen yhteistyö. Tarkoitan tässä ihan, ihan kaikkea, kaikkia toimijoita, joita siellä on. Lääkärit, lääkäri, kotihoidon lääkäri, hoitajat, Fysioterapeutti voi olla myös sitä arkea siellä helpottamassa ja tämmöistä vahvaa ammatillisuutta. Miten siellä kestää sitä, sitä arjen paineita, miten, miten uskaltaa kohdata sitä surua luopumista, niitä tunteita, mitä siellä on, sitä tarkoitella tällä vahvalla ammattitaidolla. Psykososiaalinen tuki on myös yksi sitten ihan, ihan olennainen ja siinä meillä on myös työkaluja siihen, että Meillä voi olla mukana siellä näitä järjestön toimijoita ja seurakunnan edustajia. Ja mitä me ollaan tässä meidän alueella näitä yhteistyökuvioita tehty, niin on tosiaan ollut hyvä huomata, että siellä on paljon sitä osaamista ja halua tehdä. että vaan tavallaan, että saadaan ne yhteistyökuviot toimimaan ja tiedetään toistemme näistä tavallaan siitä työstä, mitä siellä kotona voidaan tehdä yhdessä. että se on niinku ihan merkittävä asia. Paikalla istuu yksi henkilö, joka on paljolti vastuussa tässä meidänkin työstä, koska me ei ole keksiä mitään itse. Et meillä on erinomaiset ohjeet. STM Kuntaliiton saattohoitosuositus ja Kuntaliiton nämä minimikriteerit ja nämä on otettu käyttöön ja sepä on meitä kovasti helpottanut ja ollaan sen lisäksi tietenkin lainattu häpeilemättä kaikista mahdollisista sairaanhoitopiiristä hyvistä ohjeista ja, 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 ja siis yhteistyössä ja kehitetty niitä puolin ja toisin. Ja, ja, ja nyt sitten on todettu, että kun nämä otetaan käyttöön, ettei ne ole vain siellä paperilla ja me kuntaliiton suosituksia otetaan käyttöön, niin ne varmasti toimivat ja takaavat, että kotisaattohoito onnistuu. Että sitä on nyt testattu, että meillä Kouvolassa ennen tätä hanketta niin kotisaattojen määrä oli todella aivan mikroskooppinen. Ja nyt kun on sitten hanke alkoi sitten viime vuonna, tämä on kestänyt nyt puolitoista vuotta käytännössä niin, niin tuota, 2014 kotisaattojen määrä oli 91 kun se oli luokkaa noin alle 30 per vuosi sitä ennen. Ja tänä vuonna tulee noin 120 ja se on niin kuin aika hyvä saavutus niin kuin tähän lyhyeen aikaan, koska sitten esimerkiksi Karhulan Kotkan kotisairaala, joka on Suomen ensimmäisiä kotisaattoa tarjoavia yrityksiä, niin silloin se, niin kun kehitettiin tämä konsepti, niin siinä silloin niin, niin se kesti varmaan kymmenen vuotta, että, että se niin kunnolla potilasmäärät lisääntyi, ja uskallettiin. Ja nyt on siitä otettu kanssa myös hyvin mallia, että se toimii se systeemi. Ja Tärkeintä on välttää sudenkuoppia eli tuo saattaen vaihtaminen, minusta se on kaikista oleellisin asia eli erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon rajapinta eli ongelma on se, että meidän toimijoiden pitäisi saada tieto erikoissairaanhoidon hoitolinjauksista ja tarpeeksi ajoissa ja se on meillä ainakin ollut ihan sellaista henkilökohtaista se, rajapinnan luominen, eli meillä on erittäin loistava yhteistyö onkologian klinikan kanssa keskussa, että kaikki heidän potilaat, jotka tarvitsevat palli palliatiivista hoitoa, niin he varmasti ilmoittavat ihan henkilökohtaisesti ja puhelimitse että, ja antavat raportit, mistä potilas ehkä vielä hyötyisi. Ja se on ollut se, että sitten kaikkien muiden erikoisalojen kanssa tämmöiset samanlaiset systeemit on vielä hiukan rakentamatta, mutta että on tekemistä siinä vielä, mutta että sellainen erikoissairaanhoidon kanssa pitää olla asiat sovittuna. Sitten joka tapauksessa, että peruskotihoitohan osaa hoitaa hyvin monet tilanteet ihan kunniolla, mutta että joka tapauksessa, niin kuin suosituksessa sanotaan, pitää olla sellainen kotihoidon asiantuntijayksikkö kotisairaalatyyppisesti toimiva. Ja sitten palliatiivinen poliklinikka on niin kuin eräänlailla hyväksi olla siksi, että, että, sitten voidaan jo varhaisemmassa vaiheessa tukea potilaita, joilla on vaikkapa esimerkiksi oireen mukainen hoito liitettävä sitten esimerkiksi syöpään kohdistuvaan varsinaiseen hoitoon, että voidaan yhdistää näitä toimintoja, mutta se on semmoinen, mikä odottaa vielä tuloansa, että potilaat ilmoitettaisiin tarpeeksi varhain, että, että ei olisi ihan viime hetkistä kysymys, kun saattohoito päätöstä tehdään. Ja potilaathan päätyy sairaalaan, jos sairaalahoitoa tarvitsevat, niin joka tapauksessa tuo ihan kunnollinen STM ja Kuntaliiton suosituksen mukainen tukiosasto on minusta kyllä ihan välttämättömyys. Ja Armilassahan se on sellainen C-tason tukiosasto olemassa, joskus joku kysyy, että onko se mahdollista, että olla sellainen hoitajamitoitus, niin siellä on. Lääkärimitoitus ei tosiaan tule ikinä, ikinä, vasta olemaan varmaan sinne päinkään, mutta että kuitenkin, että, että siellä on, on, hyvin järjestetty yksikkö ja se varmaan siitä hiukan sanot sitten. Kerrotko, minkälainen se on? Joo, no tosiaan niin, on 12 paikkainen paikkainen paljativisen hoidon osasto ja tuota, on tämmöiset vanhat perinteet tällä osastolla. On toiminut aikaisemmin tämmöisen akuutin kuntoutus kuntoutusosastona, mutta tuota, sitten meidän oman saattohoitosuunnitelman mukaan, joka laadittiin vuonna 2012, niin siihen kirjattiin tämmöinen suunnitelma, että tämmöinen osasto alueelle luodaan, ja viime vuoden alusta sitten tämä osasto aloitti toimintansa, ja, ja tuota, ja siellä on tosiaan, meidän hoitajamitoitus on yksi tasan, mutta tuota, sekin on aika hyvä, sanoisinko näin. Mutta kyllähän sen niin kuin tavallaan siinä meidän organisaatiossa, niin tavallaan semmoinen osasto, jossa on tämmöinen hyvä miehitys ja, ja tavallaan semmoinen kiireetön ilmapiiri ja, ja, tämmöinen hyvä, hyvä hoito, sanoisinko, niin kyllähän siihen aina niitä intressejä tulee, että siellä on vähän liikaa porukkaa. Ja kyllä, itsellä on niin kuin, että olen kyllä kynsihampaan pitämässä kiinni siitä, että, että tavallaan, että kehitetään sitä vaatimaa saattohoidon osaamista ja yksikköä, niin se ei synny ihan, ihan vain noin vaan, että kyllä siellä tarvii sitä osaavaa, motivoitunutta henkilökuntaa. Ja, ja, ja toivon, että, että tästä pystyttäisiin pitämään kiinni sitten. Mutta hyviä kokemuksia on. Eli nyt kun on kuitenkin tämmöinen sinne hyvin lähellä sinne päin oleva yksikkö olemassa, niin me muutkin sitä voidaan tavoitella. Ja, ja kuitenkin niin yksi ihan välttämätön osa on, että tukiosasto on olemassa. Se, että tukiosasto on olemassa ja hyvin järjestetty kotisaattohoito on olemassa, niin nyt meidän tukiosaston profiili on muuttunut vähän luonteeltaan. Aikaisemminhan sinne mentiin niin kuin vaikka kuukausiksi. Mutta nyt enemmän onkin pienempiä hoitojaksoja, että vähän kerätään voimia ja ehkä parhaimmillaan saadaan vähän punasoluja tai vähän punktoidaan tai muuta ja sitten taas sen mennään kotiin. Että profiili on muuttunut vähän enemmän akuutti suuntaan ja minusta se on hyvä asia, ottaen huomioon, että tavoitteena oli siis kotihoidon lisääminen. Ja mikä on täysin välttämätön asia jotenkin järjestää, niin kuin muissakin puheissa oli, että miten akuuttitilanteet hoidetaan, Eli onko se esimerkiksi ensihoito vai onko se esimerkiksi kotisairaala, mutta jollakin ei voi ajatella, että kyllä ne sitten tulee, ne, tulee sieltä sitten tuota, raamikkaat miehet pelastamaan sitten, sitten tuota, pilliauton kanssa pihaa ja näin poispäin. Että se ei ole hyvä ratkaisu, se ei ole nykypäivää. Että se, on, se, on, oltava niin, että esimerkiksi ensihoito voi sen järjestää, mutta sitten se pitää olla heidän kanssa sovittuja, että miten toimitaan. Ja niin kuten palettihankkeessa, niin heillähän oli ihan ohjeet, että mitä ambulanssien henkilökunta antaa lääkkeitä ja mitä lääkkeitä he saa antaa ja missäkin tilanteessa, niin se pitää olla niin kunnolla sovittu sitten, ettei vaan niin, että jos ei muu auta, niin tilataan ambulanssi. Se ei ole järjestetty. Saanko sanoa tähän Joo, tämä on asia, mitä Exotessa on nyt lähetty aika vahvasti työstämään tätä ensihoidon roolia siellä näissä akuuttitilanteiden hoidossa. Ja tavallaan, että siihen ollaan aika paljon, paljon nyt sitten panostamassa. Ja totta kai sinne tarvitaan sitä osaamista ja yhteistyötä, mutta niin kuin tuossa aamupäiväesityksessä kerroin, niin se on myös lähtenyt tässä tämän kotisaattohoidon liinauksessa sitten esille. Ja, ja hyvää sellaista yhteistyötä ollaan sitten tässä kehittelemässä. Juurikin sanoin, että osaaminen on semmoinen osa-alue, mikä on helpointa kehittää ja se, mikä on vaikeinta kehittää osaamisessa, on tuo herkkyyden ja valmiuden osa osaamisen kehittyminen, koska oikeasti se on enemmän kiinni siitä, että pitää valita sellaisiin, tällaisiin töihin sellaiset henkilöt, jotka jaksaa kestää potilaan ja läheistä ja omaa ahdistusta että sitten vaikka perusosaaminen pitää olla kaikilla, niin oikeasti pitää olla sellainen pienempi joukko, jolla on erikoisosaamista. Että vaikka ei olekaan tarkoitus, että, että kuollaan sitten kaikke, kaikissa mahdollisissa välineissä kiinni, niin joka tapauksessa osa tarvitsee erityistekniikoita. Meidän ihan oikeasti pitää minä vuorokauden aikaan tahansa saada semmoinen järjestettyä, jos jos semmoinen tilanne tulee ja se pitää ennakoida ja olla se henkilökuntaa se on johtamista vaativa asia se on, että, että, ratkaisu ei ole se, että tilataan ambulanssi ja henkilö menee sairaalaan, vaan ne järjestetään sinne kotiin. Ja se on toiminut erittäin hyvin, ainakin koulussa. Ja sitten viimeiseksi sanon, että tuota, tämä työhän on vasta alueillansa ja, ja puolitoista vuotta on tosiaan ollut niin lyhyt aika, että tässä on vasta alkuun päästy, mutta että tärkeintä on, että kaikilla toiminnan tasoilla niin erityisesti johto sitoutuu tähän jatkuvaan kehittämiseen. luovutaan puheenvuoron rajalle. ihan muutama sana yhteistyön kulmakivistä. Näitä samoja asioita on tullut tuossa aikaisemmissa puheenvuoroissa, mutta ihan lyhyesti sanoa, että että tämä tiedonkulku on erittäin, erittäin merkittävä asia ja se, että on nämä selkeät kirjaamisen käytännöt. Eli näissä, näissä tahtoo olla sit niitä pullonkauloja, jotka sitten, sitten tökkii siellä välillä. Palliatiivinen poliklinikka on tässä meidän hankkeen aikana noussut, noussut tosi tämä merkitys suureksi. Ja tavallaan semmoinen matalan kynnyksen toiminta on tuota, se, tavallaan se, kulmakivi siinä, siinä, että on paikka, mistä voidaan kysyä, mistä saa tukea, mistä henkilökunta saa tukea. Sieltä toki saa potilasläheinen tukea, mutta myös se henkilökunnan konsultaatioväylä pitää olla, olla, olla käytössä. Ja tavallaan siellä, siellä ajantasalla olevat yhteystiedot, että on, on oikeasti tieto, että mistä sitä apua saa. Se tieto pitää olla siellä kotona, se pitää olla siellä nähtävillä ja, ja tavallaan, että siinä ei synny sitä sellaista katkeamista, että jäätä sitten tyhjän päälle. Puhun tietysti mielelläni verkostoitumisesta ja moniammatillisuudesta jo tuossa aikaisemmin, mutta näitä en, en niistä sen enemmän. Ne on tosi, tosi, tärkeitä asioita ja toi hengellinen ja henkinen tuki ja tämä kolmas sektori meillä, meillä sitten ihan, ihan tuota, kehitettävä asia. Ennen kuin lähden tuohon johtamisen haasteisiin, niin Tämä rouva tässä vieressäni niin on käyttänyt monessa kohdassa aika osuvasti tämmöistä, tämmöistä vertauskuvaa ja näyttänyt jopa kuvaakin Marjo Matikaisesta vuonna 1987 Oberdorfissa. Tuskan hiki otsalla ja sukset lipsue ylämäessä ja huuti siinä ehkä pikkusen tehosanoja käyttäen, että havuja. Ja näitä havuja ollaan tässä matkan varrella myöskin aina tarvittu, että että saahan tätä johtamisen tukea tähän meidän työlle. Ja, ja tuota, en osaa tätä niin hauskasti kertoa kuin hän, mutta tämä on ollut niin mainio vertauskuva tähän, että sitä tukea ja apua me tarvitaan. Ja, ja, tavallaan se johtaminen, nyt kun johtajia on tämä sali täällä täynnä, niin tämä on otollinen foorumi sitten tässä siihen vähän, vähän, vähän tavallaan niin kuin palatakin varmasti kaikki tietää, että arvot onne ne, mitkä ohjaa sitä meidän, meidän työtä. Ja tuohon on laittanut vain ihan muutamia näitä ihmisarvo, tasa-arvo, oikeudenmukaisuus, asiakaslähtöisyys. Ja itse haluan vielä tuoda esille, mikä eksotessa on tämä yhdessä asiakkaan kanssa, mikä tavallaan tähän saattohoitoonkin hyvin kulminoitu. Että tavallaan, että se potilas on mukana siinä koko siinä ajassa, hänen asioista puhuttaa, hän on siinä keskiössä. Ja sitä, se on niin kuin, mitä me on tässä hankkeessakin niin haluttu korostaa ja mitä meidän omassa työssä se tulee näkyviin, että asiakas on se ykkönen. Mutta ilman johdon ja esimiesten tukea tätä, tätä, muutosta ei tapahdu. Että mulla itsellä on ollut sillä lailla onni olla organisaatiossa, jossa johto on lähtenyt tukemaan tätä ja ollut mukana näissä meidän kehittämisasioissa. että sillä lailla niin kuin itse että se on ollut hirmo hyvä perusta sille työlle, missä itse ja missä oma tämä, tämä saattohoidon kehittämisen porukka on ollut sitten mukana. Mutta palvelurakenteesta, niin kuin Sari tuossa sanoo, ne pitää luoda kuntoon, että se turvallinen kotisaattohoito toteutuu ja sitä, että vahvistetaan ja resurssoidaan sinne en tarkoita sitä, että pumpattaa vain lisää henkilökuntaa, vaan se, että tilanteen mukaisesti reagoidaan siihen, että siellä se hyvä saattohoito voidaan toteuttaa. Ja sitten myös se tuki henkilökunnalle ja henkilökunnan hyvinvoinnille, että tavallaan saattohoitotyössä herkkyys ja intuitio, sen säilyttäminen on kyllä niitä perusjuttuja, mihin niin kuin itsekin haluaa uskoa, että ne, ne kantaa pitkälle ja sitten asiakaspalautetta ja sen hyödyntämistä sitten, että nähdään myös se asiakkaan näkökulma, potilaan näkökulma, omaisten näkökulma siinä meidän toiminnassa ja tavallaan, että sitä arviointia ja kehittämistä ja meillä on ihan tämmöiset konkreettiset asiat nyt sitten, että miten mittareita, mitä mittareita me otetaan tähän seurantaan, että näitä me vielä siellä, siellä mietittää ja tavallaan, että on niitä työkaluja siihen, että miten me tavallaan seurataan sitä meidän onnistumista tässä meidän, meidän jatkokehitystyössä. Siinä meidän esitys. Kiitos mielenkiinnosta. Kiitos paljon. Nyt on, olisi vielä aikaa keskustella, esittää kysymyksiä. Vieläkö? Juha Hänninen, ole hyvä. Voi voin vain kommenttina sanoa tässä, että kyllä mä kuulin ne arkeatrin kehut, mä vaan kiusasin sarja. <tokkia> <tokia> Toi oli hyvä lisäys. Voi. Kotimatka mennään paremmin. <tokia> Tulee, ilmeisesti ei enää, enää, tule kysymyksiä, että kiitos, kiitos paljon tästä esityksestä ja, ja tota, jos ilmenee jotain erikoista oman kunnan suhteen, niin mielellään kerrotaan kaikki karvat kokemukset kehittämisuralta, että mihin, kannattaa haksahtaa ja mihin ei ja näin poispäin. Olkaa hyvät ja ottakaa yhteyttä. Neuvot, jos